Slovenian kisoihin ja millä fiiliksillä olet lähdössä? No nyt on lähdössä ihan hyvillä fiiliksillä, että nyt on vedetty pari kuukautta aika kovaa treeniä, että kunto on huipussa pitkästä aikaa, että hyvä fiilis. Ja tuo sun ensimmäinen vastustaja Daniel Huon, te olette kohdannut aikaisemmin 3 kertaa ja olet voittanut 2. Millä fiiliksellä lähdet haastamaan taas? No nyt on oikeastaan revanssi, että mä hävisin viime matsi ja silloin mä tosiaan 20 sitten, niin mä olin tosi huonossa kunnossa, että en ollut missään pelikunnossa. Nyt saa nähdä millainen, että kyllä mä lähden voittaa sen semmoisen fiiliksen. Oletko sä aikaisemmin pelannut Sloveniassa? En ole aikaisemmin. Tämä on aika kertakaan. Se on yksi ainoa melkein Euroopan maassa, missä mä en ole käynyt pelaamassa.